No niin, tervetuloa jatkamaan striimin kakkososan pariin, missä siirrytään keskustelemaan siitä, että miksi Pridea on vastustettu viime vuosina. Mutta ihan ekaksi vilkaistaanpas tänne kommentteihin, koska tuossa oli äsken tuossa edellisessä osassa, striimin edellisessä osassa oli puhetta siitä, että Jyväskylässä oli tapahtunut jotakin, koska tosiaan kun mä olin tänä vuonna Helsinki Pridessa kuuntelemassa paneelikeskusteluja, niin siellä myös joku jyväskyläläinen, hän taisi olla vihreiden poliitikko, semmoinen tumma nainen, niin hän puhui siitä, että hänen kotikaupungissa eli Jyväskylässä oli ollut jotakin vääntöä Prideen liittyen, mutta mä en nyt muista, että mitä se oli, niin täällä joku aktivoitu. Jyväskylän yliopiston ylioppilaskunnan Pride-liput löytyivät roska-astiasta tuhottuna 2022. Okei. Eli vuonna 2022 Jyväskylässä on tosiaan joku tuhonnut Pride-lippuja. Ja tästä on uutisoinut Jyväskylän ylioppilaslehti. Joo. Mut mun mielestä Jyväskylässä oli jotain poliitikkoja, jotka on niin kuin julkisesti vastustanut näitä Pride-juttuja. Eli se ei ollut tuommoista pelkkää ilkivaltaa, mitä siis on tuo Pride-lipujen tuhoaminen. Toi on ilkivaltaa. Niin mun mielestä siellä oli ollut jotain niin kuin poliittisempaa siellä Jyväskylässä. Voi tosin olla, että mä muistan ihan väärin. Kyselee, että Fatim Diarra olisiko ollut. Oliko se Fatim Diarra? Nyt en muista. Täällä joku sanoo, että näin jyväskyläläisenä ei äkkiseltään tule mieleen ketään poliitikkoja täältä, jotka kovaan ääneen olisi Pride-juttuja vastustanut. Se on mun mielestä ollut ehkä enemmän sellaista, että hän siis kertoi se poliitikko, se kertoi jotain sisäpiirijuttuja. Mitä hitsiä se oli. Mutta anyway, siis että Jyväskylässä oli ollut vääntöä liittyen tähän, mutta ei siitä nyt näköjään sit enempää, muuta kuin että sielläkin tosiaan Jyväskylässä on tuhottu niitä Pride-lippuja, niin kuin tosi monessa muussakin paikassa on tuhottu, mitä tosiaan käsiteltiin tuossa striimin ekassa osassa esimerkkejä siis siitä, että miten eri puolilla Suomea niin Pride-lippuja oli tuhottu tai setaa kohtaan ollut erilaista ilkivaltaa. Mutta jatketaan. Eli Yle on uutisoinut, että mikä oli motiivina tuohon Pridea vastaan tuommoiseen hyökkäämiseen. Hetki, mä avaan sen uutisen täältä. Eli siirrytään nyt tosiaan keskustelemaan siitä, että miksi ihmiset vastustaa tätä Pridea. Tämä artikkeli on Ylen sivuilta vuodelta 2022. Eli parin vuoden takainen. Eli Oulun Pride-viikon sateenkaari ja transliput varastettiin ja poltettiin. Motiivina kyllästyminen seksuaalivähemmistöjen esilläoloon. Teosta epäiltynä on kaksi oululaista noin 20-vuotiasta miestä. Eli jatkuu sama linja niin kuin noissa kaikissa aikaisemmissakin keisseissä, eli tuollaiset tosi nuoret kundit lähtee riehumaan. Eli teosta epäiltynä on kaksi oululaista noin 20-vuotiasta miestä. Heitä epäillään kahdesta varkaudesta ja kiihottamisesta kansanryhmää vastaan. Esitutkinnassa toinen epäillyistä kertoi lippujen anastamisen ja polttamisen motiivina olleen kyllästyminen seksuaalivähemmistöjen liialliseen esilläoloon. Ja mä luulen, että aika moni ihminen on itse asiassa tästä asiasta samaa mieltä nykyään. Mutta tässä ei tosiaan mainita, että keitä ne jäbät oli. Sanotaan vaan, että oli kaksi miestä, jotka oli 20-vuotiaita, mutta ei kerrota, että niinku keitä he oli. Mutta sitten kun varsinkin kun somea tarkastellaan, niin siellä itse asiassa alkaa nousta tarkempaa analyysiä siitä, että mikä ihmisillä on nyt ongelmana tässä Pride-hommassa. Ja mä tosiaan seuraan, mulla on siis tosi monta eri sometiliä niin kuin eri tarkoituksiin. Et mä haluan tehdä sillä lailla, että mä seuraan eri tileillä vähän eri asioita.
niin yhdellä tilillä mä seuraan melkein yksin omaan sellaisia tahoja ja sellaisia yksityishenkilöitä, jotka vastustaa näitä Pride-juttuja. Niin se on sitten aina jännä avata se tili, kun tiedän välittömästi, että mitä maailmalla on tapahtunut sillä tähän Pride-hommaan liittyen. Eli mä menin taas siinä kesän alussa sille tilille ja vähän tallentelin sieltä Twitteristä juttuja. Katsotaan, että minkä tyyppistä settiä niissä Pridea vastustavissa asioissa oli. Eli mun mielestä tällaisten meemien kautta se tulee aika näkyväksi, että mikä ihmisillä on ongelmana tässä. Ensimmäinen kuva. Brace yourself. Propaganda month is coming. Ja sieltä tulee tyypit, jotka huutaa, että senkin natsi. Ja näinhän se valitettavasti on. Kaikki on vaan äärioikeistoa ja kaikki on vaan natsia ja kaikki on vaan väkivaltaa, ihan riippumatta, että mistä on kysymys. Seuraava kuva. No one has to go along with this weird shit. Eli kenenkään ei tarvitse osallistua tähän outoon shaisseen. Eli weird shit. Tässä sanotaan, että tämä koko juttu on tosi outoa. Mitä se on? Et jos olet yhtään katsonut mun aikaisempia striimejä, niin tiedät kyllä, että miten outoa tämä homma pahimmillaan on. Jos et ole katsonut mun aikaisempia striimejä tai videoita, niin niitä on linkattuna tuossa description boxissa. Voit käydä sieltä katselemassa, että mistä tässä on kysymys, jos tämä asia on sulle uusi. Sitten somessa myös leviää hyvin paljon tämän kaltaisia kuvia. Myös tästä puhuttiin aikaisemmassa striimissä tänä vuonna, joka on linkattuna tuossa description boxissa. Ja tämä on niin kuin esimerkki siitä, että minkä tyyppisiä kuvia ihmiset levittää somessa. Ja mikä fiilis sulle tulee, jos sä näet tällaisia kuvia? Niin kyllä te arvaatte, että miksi ihmiset tätä vastustaa. Sitten seuraava kuva. Myös tämän tyyppistä materiaalia näkee erittäin paljon. Mutta näitä näkee noiden Pride-tyyppien omilla tileillä. Eli tässä on aikuinen mies, kenellä on tutti suussa. Paita, jossa on ton translipun värit. Ja siinä lukee, että respect my pronouns or yours will be was where. Eli kunnioita mun pronomineja tai sun pronominisi tulevat olemaan was where. Eli niin kuin viittaa siihen, että se ihminen on nyt kuollut. Eli tämmöistä niin kuin oikeasti aika inhottavaa väkivaltaista. Ja tämän tyyppisiä juttuja mä oon nähnyt tosi paljon, siis jotka on jopa niin kuin hyvin paljon suorempia kuin tämä. Ja nimenomaan tällaista, että niin kuin tällaiset aikuiset miehet tutit suussa tai vaipat jalassa tulee selittää tämmöistä. Niin kyllä te tiedätte, mikä ihmisillä on ongelmana tässä, että mun ei tarvitse tätä selittää teille. Ja tämä on siis itse asiassa aika yleistä. Ja näitä näkee nimenomaan, kun lähdet selaamaan transihmisten omia tilejä. Myös Suomessa näkee tätä. Mulla on siitäkin jossain screenshotteja hirveä läjä, mutta ne on mulla jossain. Mun pitäisi ne asiat erikseen teille kaivaa. Seuraava kuva. Sen jälkeen, kun sä tiedät, että mitä kaikkea tuohon Pride-liikkeeseen kuuluu, eli oot nähnyt nuo tuttisuukuvat ja oot nähnyt nuo koirakuvat ja oot nähnyt se, kun äijät vetää ihan ilkialasti kaduilla, mitä he siis ihan oikeasti tekee, sitä käsiteltiin mun aikaisemmassa striimissä. Sitten sä näet tällaisia kuvia. Eli tässä on Yhdysvaltojen valkoinen talo Pride-lipun väreissä.
Ja siinä lukee Pride 2024, eli tämä kuva on tältä vuodelta Valkoisesta talosta USA:sta. Niin siinä ei niin kuin kannata hirveästi ihmetellä, että minkä takia ihmisillä on ongelma tämän homman kanssa, koska tähän Pride-liikkeeseen kuuluu hirveästi kaikkea oikeasti tosi epämääräistä ja inhottavaa ja vahingollista. Ja sitten tämä on niin kuin semmoinen pyhä lehmä, jota ei saisi yhtään kritisoida. Ja sitten kuitenkin siis ihan tällainen valtiotasoa myöten, niin isot tahot on tässä messissä, niin kuin oikeasti isosti tässä messissä tukemassa tällaista asiaa. Sitten kun sä sanot jotakin vähänkään kriittistä, niin sitten välittömästi ihmisten reaktio on se, että väkivaltaa, vihapuhetta. Ja siis se on tosi, tosi, tosi turhauttavaa. Eli niin kuin tämä Pride-porukka on aivan täysin kyvytön keskustelemaan yhtään mistään kenenkään kanssa. Että ne on niin kuin täysin keskustelukyvyttömiä, vaikka oikeasti keskusteltavaa olisi vaikka kuinka paljon. Sitten tämä kuva on Suomesta tältä vuodelta. Eli presidentin linnassa oli kanssa Pride-lippu. Onpas nyt kirkas, mä laitan vähän alemmas. Tästä kanssa puhuttiin edellisessä striimissä, joka on linkattuna tuolla description boxissa. Eli presidentin linna myös Suomessa lähti messiin tähän ihan virallisesti. Sitten seuraavassa kuvassa on mun mielestä hyvin tiivistetty se, että mikä ongelma nyt tässä Pridessa on. What issues do I have? Ja sitten siinä on listattu 8 asiaa, että minkä kanssa henkilöllä on ongelma tämän Pride-jutun kanssa. Ja ne asiat on 1. Lasten seksuaalisoiminen. 2. Alaikäisten sukuelinten silpominen. 3. Alaikäisille annetaan hormoniblokkereita, jotka estää heidän murrosiaan. 4. Koulut opettavat sukupuolihämmennystä. 5. Koulujen noissa kirjastoissa on pornokirjoja. 6. Drag-esityksiä, joissa on lapsia yleisössä, tai järjestetään drag-esityksiä, joissa on lapsia yleisössä. 7. Miehet kilpailevat naisten urheilussa. 8. Miehet menee naisten vessoihin tai naisten pukuhuoneisiin. Eli tässä on tiivistettynä, ja nämä kaikki jututhan tässä pitää paikkaansa. Just tätä tässä Pride-liikkeessä tehdään. Eli tässä hirveästi korostuu nyt lapset. Ja sitten kun sä kritisoit edes tämän tyyppisiä asioita liittyen Pride-liikkeeseen, niin siis suhun suhtaudutaan oikeasti välillä niin kuin tosi ikävästi. Eli niin kuin ihmisiltä menee sekaisin se, että mitä kritisoidaan. Että niin kuin Pride-väki itse ja Seta on sitä mieltä, että nyt niin kuin seksuaalivähemmistöjä vastustetaan, niin kuin homoja vastustetaan. Mutta oikeasti eihän tässä listassa ole edes homoja. Tässä listassa ei ole homoja. Tässä on kaikkea muuta. Mutta ei ne kuuntele. Mikä on ihan niinku uskomatonta, että miksi ne on niin keskustelukyvyttömiä näistä asioista. Ja se on oikeasti turhauttavaa. Sitten mulla on lisää screenshotteja. Nämä on taas Partisaanin sivuilta. Mä äsken unohdin lukea yhden jutun tuolta Partisaanin sivuilta, kun mä tosiaan aikaisemmassa tuossa aiemmin tässä striimissä mainitsin, että Partisaani, eli uusnatsit, on tunnustaneet monet tällaiset Pride-lippujen polttamiset ja tämmöiset. Ja he on myös hyvin avoimesti vastustanut Pridea heidän siellä omilla nettisivuilla. Niin mä unohdin tuossa äsken mainita yhden mielenosoituksen, jonka noi uusnatsit järjesti. Niin katsotaan, mitä he vastusti, kun he järjesti sen mielenosoituksen.
Ja tämä nyt totta kai uusnatsit nyt ei millään tapaa ole ihmisryhmä, joka kuvaa sellaista niin kuin tavallista niin kuin Suomen kansalaista, mutta se, että mitä he vastusti, niin mun mielestä se kuvaa tosi monien ihmisten suhtautumista tähän niin kuin Prideen. Siis se, että mikä ihmisillä on ongelmana siinä Prideissa. Hetkinen, mä etin nyt sen linkin. Eli tosiaan vuonna 2022 tuolla Helsingissä oli semmoinen välikohtaus tuolla Kirjasto Oodissa, missä oli tuota Kirjasto Oodissa järkätty tällainen drag-satutuokio, mistä olette varmaan kaikki kuulleet, että niin kuin monissa kirjastoissa, siis sekä Suomessa että ulkomailla, on ollut sellaisia niin kutsuttuja drag-satutuokioita, missä siis drag-artistit tai drag-pukuihin pukeutuneet ihmiset, yleensä miehet, eli siis drag on sellaista, se on teatteritaiteen muoto, jossa mies pukeutuu naiseksi ja niin kuin esittää naista, ja usein se tehdään semmoisella vähän semmoisella tavalla, joka ei ole kauhean lapsille sopiva, semmoisella provokatiivisella tavalla. Eli se on niin kuin aikuisviihdettä. Niin jostakin ihmeen syystä nämä on nyt halunnut ruveta järkkäämään näitä tällaisia drag-satutuokioita, missä siis tällaiset drag-artistit lukee satuja lapsille. Niin täällä keskustakirjasto Oodissa Helsingissä oli vuonna 2022 järkätty yksi tämmöinen. Niitä siis järkättiin myös, oliko se muuten tänä vuonna? Vai viime vuonna ainakin Prideissa järkättiin näitä satutuokioita. Nyt mä en muista, oliko tänä vuonna, kun viime vuonna siitä tuli hirveä haloo nimittäin niistä, niin siitä puhuttiin tosiaan aikaisemmissa striimeissä, että vähän tuntuu, että tänä vuonna se Pride-porukka vähän oli sillä niin kuin tietyissä asioissa. Tuntuu, että ne niin kuin oli vähän ottanut rauhallisemmin tänä vuonna. Mutta niin, anyway. Poliisi poisti häiriköijiä drag-satutuokion aikaan Helsingin keskustakirjasto Oodista. Ja tämä on keskisuomalaisen uutinen. Ja tässä sanotaan, että Helsingin poliisi kertoi Twitterissä poistaneensa perjantaina yhdessä järjestyksen valvojien kanssa häiriköitä keskustakirjasto Oodista. Oodissa oli menossa Helsinki Prideen liittyvä drag-satutuokio, jota häiriköimään ilmestyi uhkaavasti käyttäytyneitä ulkopuolisia. Helsingin Sanomat uutisoi, että paikalla oli ainakin 8 poliisin yksikköä ja moottoripyöräpoliisi poistamassa paikalla olleita muutamaa 10 mielenosoittajaa. Eli siellä oli ollut muutama 10 ihmistä, eli ei vaan pari, vaan oikeasti paljon. Eli siis 8 poliisin yksikköä oli poistamassa paikalla olleita muutamaa 10 mielenosoittajaa, jotka myös jakoivat sukupuolivähemmistöjen vastaisia lentolehtisiä. STT löysi Telegram-ryhmän, jossa häiriköinti tiettävästi koordinoitiin. Ryhmässä oli 99 jäsentä ja siellä myös jaettiin linkkejä kielletyn uusnatsijärjesty Pohjoismaisen vastarintaliikkeen aktiivien perustamaan partisaani uusnatsijulkaisuun. Ryhmässä puhuttiin transsukupuolisista ja drag-artisteista erittäin alatyylisesti. Ja sitten tässä on ollut jotain draamaa liittyen siihen, että toi perussuomalaisten nuorten entinen varapuheenjohtaja Toni Jalonen olisi ollut mukana sit siinä uusnatsihommassa. Mutta tämä on siis siihen aikaan tapahtunut, kun ennen kuin perussuomalaiset niin kuin ajoi alas heidän nuorisojärjestön ja perusti uuden. Ja tämä Toni Jalonen on mun mielestä nykyään sinimustassa liikkeessä, että hän ei ole enää perussuomalaisissa. Sillä lailla tässä sanotaankin, joo. Eli Toni Jalonen on nykyään sinimustassa liikkeessä. Ja hän olisi sitten ollut mukana siellä, mutta se ei nyt liity tähän varsinaiseen aiheeseen, niin jatketaan. Nimittäin Partisaanin sivustolla he tunnustaa, että he järjesti tämän mielenosoituksen. Tässä nimittäin, mä haluan näyttää teille tämän jutun, koska tässä on yksi kuva, joka teidän pitää nähdä. Mä oon nähnyt sen siis myös muualla kuin Partisaanissa, eli tämä on niin kuin levinnyt netissä tämä juttu. Joo, eli tämä on nyt vähän huono screenshotti. Tästä kyllä mä näen kyllä lukea, mutta te näette vähän huonosti. Eli tämä on Partisaanin sivustolta, ja tässä he tunnustaa, että he järjesti sen mielenosoituksen siellä Oodissa.
ja he tunnustaa, että heillä on Telegram-ryhmä, jossa se koordinoitiin se mielenosoitus siellä Oodissa. Ja tässä lukee, että Helsingin Oodin edustalla 1.7. mielenilmaus lapsille suunnattua transu- ja pedofiilipropagandaa vastaan. Kyse on maailmalla nopeasti yleistyneestä ilmiöstä, jossa puolustuskyvyttömät lapset pakotetaan samaan tilaan naiseksi pukeutuneiden pedofiilimiesten kanssa. Helsingissä Oodi-kirjasto uhkaa järjestävänsä niin sanotun drag queen satutuokion pienille lapsille. Helsingissä Pride-aktivistit ovat viime vuosina ottaneet pääasialliseksi kampanjointiteemakseen lasten seksuaalisoinnin. Joukko kansalaisaktivisteja on päättänyt järjestää satutuokion yhteydessä transupropagandan vastaisen mielenosoituksen Oodin edustalla. Sitten he linkkaa sen Telegram-ryhmän, eli siihen on ihan linkki täällä niiden sivuilla. Sitten tässä on järjestäjien ilmoitus mielenosoitukseen liittyen. Emme hyväksy pikkulasten vetämistä mukaan sairaaseen transuideologiaan, ja viime aikoina ulkomailla on paljastunut tapauksia, joissa satuja kertonut drag queen on paljastunut pedofiiliksi tai muuten mielenvikaiseksi, mikä ikävä kyllä pitää paikkaansa. Eli näitä tämmöisiä tapauksia on ihan oikeasti ollut ulkomailla, missä ne on todellakin ollut sellaisia ihmisiä, joiden ei pitäisi olla lasten lähellä, mutta tässä ei nyt sanota, että kuka on siellä Suomen tilaisuudessa ollut vetämässä sitä satutuokiota ja onko hänellä jotakin taustaa, mistä näiden ihmisten olisi pitänyt huolestua. Mutta tämä on se, mitä tämä partisaani niin kuin itse nyt tässä perustelee tätä heidän toimintaa. Päätimme järjestää mielenilmauksen Oodin eteen, joka alkaa kello 10.30 perjantaina 1.7.2022. Toivomme paikalle kansallismielisiä ja muita terveitä arvoja kannattavia ihmisiä näyttämään, että Suomessa edes muutama ihminen uskaltaa julkisesti vastustaa tätä kehitystä. Eli tämä on ollut heidän motiivi, eli lapset. Ja tämä näkyy tosi monen muunkin ihmisen Pride-kritiikissä, tämä lapset. Eli myös sellaisilla ihmisillä, jotka ei todellakaan ole itse uusnatseja, vaan myös esimerkiksi vassarit. Ja siis vassarit on myös vastustanut tästä niin kuin lapsisyystä, ja myös keskustalaiset, myös oikeistolaiset, siis tarkoitan nyt talousoikeistolaisia, eli niin kuin kokoomuksen henkiset tyypit, on myös vastustanut niin kuin lasten takia. Monet on sanonut, että ihan sama mitä aikuiset tekee, että meitä ei kiinnosta, mutta heti kun te sotkette lapset tähän hommaan, niin sitten niin kuin sit me ei hyväksytä sitä enää. Ja tämä on siis semmoinen perustelu, johon törmää nykyään ihan joka paikassa koko ajan. Ja kun mä näytin teille äsken tosiaan tällaisen kuvan, joka leviää tuolla somessa, niin tässä puhutaan myös lapsista. Niin kuin, kuinka monessa kohdassa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 kohdasta 6 koskee lapsia. Ja mun on vaikea kuvitella, että miten niin kuin semmoinen NS-tavallinen ihminen olisi tästä yhtään millään tapaa eri mieltä. Että kyllä niin kuin tämä on se syy, miksi sitä Pridea vastustetaan. Tämä on se syy, että minkä takia ne uusnatsitkin laittoi sen mielenosoituksen sinne Oodin edustalle. Eli lasten takia. Ei sen takia, että aikuiset tekee keskenään jotain, vaan sen takia, että lapset on vedetty siihen juttuun mukaan. Sellaisella tavalla, joita lapsia ei siihen pitäisi sotkea. Mutta jos me vielä vilkaistaan kommentteja, jotka mä screenshottasin sieltä partisaanin sivuilta, koska siellä se vielä korostui. Siellä oli by the way tullut myös porukkaa väittämään heille vastaan, eli siellä niin kun partisaanin sivuilla oli myös keskustelua liittyen tähän, että mikäs ongelma teillä nyt on tässä satutuokiossa, ja sitten siellä ihmiset niin kun kommentoi vastaan ja silleen niin kuin jännää seurattavaa, mutta nyt mä en saa tätä auki jostakin syystä. Esimerkiksi yksi tyyppi tulee sinne kommentoimaan, että mitä väärää lasten satutunnissa on, miksi teidän sinne piti päästä huutelemaan. Tähän joku vastaa, että silloin kun olit itse lapsi, niin miltä olisi tuntunut, kun pervot tulevat hätyyttelemään, eivätkä aikuiset tee mitään. Olisitko kunnioittanut vanhempiasi, jos heille tuomoinen lasten gruumaus on ok? Eli se, mistä nämä on nyt tosi paljon suuttunut, on se, että siitä niin kuin
lapsista. Ja katsotaan tosiaan sitä yhtä kuvaa, joka oli tässä heidän tota, itse kun tässä on nyt tosi huono resoluutio. No, sit mä koitan näyttää teille tota, tästä huonosta tota, resoluutiosta. Ei se nyt suostu edes zoomaamaan. Eli tää on kuva, jonka mä oon siis tosiaan nähnyt monessa muussakin paikassa. Näkyykö tää nyt ollenkaan teille? Ei näy. Damn it! Mutta toi on semmoinen kuva, jossa on tommonen yökerhomainen ympäristö, missä on tommoset valot. Siinä nämä hahmot tässä edessä on lapsia, siis ihan sellaisia pikkulapsia. Ja sitten täällä on semmoinen drag queen, eli naiseksi pukeutunut mies seisoo täällä tämmöisellä yökerhomaisella lavalla. Ja sen miehen takana tuolla seinällä on tällaisilla yökerhovaloilla heijastettuna teksti, että it's not gonna lick itself. It's not gonna lick itself. Se ei nuole itse itseään. Tämmöinen teksti. Ja mä en nyt muista, että mistä päin tämä kuva on, mutta mä oon nähnyt tämän monta kertaa aiemmin. Ja mä oon nähnyt myös videokuvan tästä samasta tilaisuudesta, mutta hitsi kun mulla ei nyt ole sitä teille näyttää, mutta niin, tämä on se syy, miksi Pridea vastustetaan. Ja se on tosi, tosi turhauttavaa, kun sitten toi Pride-porukka nyt sitten tulkitsee tämän siten, että homojen oikeuksia ei hyväksytä. Vaikka tässä ei ole yhtään kysymys siitä. Ei ollenkaan kysymys siitä. Eli nyt tota, jos me katsotaan tai vedetään vähän sillä piuhoja yhteen tässä, niin kun ihmiset vastustaa Pridea tai arvostelee Pridea, niin se ongelma siinä on joidenkin Priden nykyisten arvojen ja toimintamallien vastustaminen. Eli tämä ei missään tapauksessa ole sama asia kuin homojen vastustaminen tai homouden vastustaminen tai niin kuin transihmisten vastustaminen yleisesti. Mutta jostakin syystä tälle Pride-väelle tämä koko konsepti on ihan täysin mahdoton ymmärtää, mikä on tosi turhauttavaa, koska tässä on oikeasti aika isoista asioista kysymys sillä lailla lopulta. Mutta sitten kun me katsotaan, että ketkä on nyt sitten niitä ihmisryhmiä, jotka on sitten sillä lailla niin kuin aktiivisesti ruvennut vastustamaan tätä koko juttua, niin sieltä erottuu kaksi ihmisryhmää, joista ensimmäinen on uusnatsit ja toinen on kristilliset. Ja tähän se jää näköjään. Et sitten muilta ihmisiltä on sit olemassa sellaista vähän passiivisempaa vastustamista, eli lähinnä boikotointia. Ja sitä harrastaa sitten kyllä tosi moni, esimerkiksi minä. Tosin mä oon ehkä vähän enemmän tai vähän vähemmän passiivinen kuin moni muu, koska mulla on Tube-kanava, missä mä puhun näistä asioista. Mut niin kuin monen muun ihmisen kohdalla, niin sillä lailla, että niin kuin ne ei vaan halua olla mukana tässä ja sitten se niin kuin jää siihen. Mutta se, mä paukutan nyt taas sitä, mitä mä oon paukuttanut ennenkin. Eli niin kuin, jos sä itse vaikka vastustat Pridea, tai jos sä et itse vastusta Pridea, mutta koet, että muut vastustaa, niin sun täytyy pyrkiä nyt erottamaan se, että mitä vastustetaan ja miksi vastustetaan. Että yli, jos sä oot nyt itse täällä katsomassa tätä striimiä siksi, koska sä vastustat, niin vastustatko sä tiettyjen ihmisten käyttäytymistä vai vastustatko sä homoutta itseään? Koska nämä on kaksi ihan täysin eri asiaa. Ja musta tuntuu, että tosi monilla ihmisillä nämä menee nykyään ihan täysin sekaisin. Et niin kun on olemassa sellaisia ihmisiä, jotka yleistää sellaisen oikeasti inhottavan käytöksen homouteen. Eli ne niin kun näkee, että homous on sitä, että käyttäydytään tämmöisellä inhottavalla tavalla, mitä se ei ole. Vaan homous on irrallista
on olemassa homoja, jotka on ihan hanurista, mutta on olemassa myös homoja, jotka ei ole hanurista. Eli niin kuin se käytös ei johdu siitä homoudesta itsestään, vaan se johtuu jostakin muusta. Kumpaa sä vastustat? Vastustatko sä käytöstä vai vastustatko sä homoutta itseään? Ja nyt kun sä katsot ihmisten ulostuloja somessa tai uutisissa ja ihmettelet vaikka, että miksi Priden vastustus näyttää nousevan, niin mitä siinä Pridessa vastustetaan? Niin sillä on merkitystä. Eli niin kun ei voida vaan yleisesti ruveta huutelemaan siitä, että kun oli vihapuhetta, niin kuin Seta tekee siinä heidän uutiskirjeessä, jonka mä luin tuossa aikaisemmin. Seta vaan puhuu, että on niin kuin vihatekoja ja vihapuhetta, niin mutta mitä sanottiin? Miksi sanottiin? Millä perusteella sanottiin? Että te niin kuin ette voi vaan yleistää, että ihmiset nykyään vaan dissaa homoja ihan hirveästi. Kun en oikeasti usko hetkeäkään, että täällä niin kuin kauheasti homoja dissaa tyyliin kukaan muu kuin uusnatsit ja kristilliset, koska nämä kaksi ihmisryhmää dissaisi tai vastustaisi homoja, vaikka me käyttäydyttäisiin kuinka hyvin. Eli heille ei ole merkitystä sillä, että miten me käyttäydytään, hyvin vai huonosti, koska he vastustaa sitä homoutta itseään ilmiönä. Mutta on tosi paljon ihmisiä, jotka ei todellakaan vastusta homoutta ilmiönä, vaan ne vastustaa kaikkea muuta. Eli kuuntele, mitä ne ihmiset vastustaa ja miksi ne vastustaa sitä. Että tämmöinen niin kuin Seta aina puhuu, tiedättekö, sellaisesta moraalipaniikista ja siitä, miten tietyt tahot niin kuin lietsoo paniikkia. Mutta se taho, joka tässä on jatkuvassa moraalipaniikissa tai paniikissa yleisesti, on Seta itse. Ja myös sen homman seuraaminen on tosi turhauttava oikeasti. Eli mä mainitsin tuossa tosiaan aikaisemmin, että monien muiden ihmisten Priden vastustaminen on passiivista, eli lähinnä boikottia. Eli he ei tee tämmöistä aktiivista ilkivaltaa niin kuin nämä uusnatsit ja kristilliset, vaan he boikotoi. Ja tämmöistä hiljaista boikottia harrastaa esimerkiksi homot itse. Ja luetaan tähän liittyen yksi lehtijuttu, jonka on kirjoittanut Sanna Ukkola. Siinä hän nimittäin tiivistää asioita aika hyvin, mutta siinä jutussa on ongelmana se, että kirjoittaja on Sanna Ukkola. Eli hän siis siinä artikkelissaan kertoo, että hänellä on tuttuja, joiden kanssa hän on käynyt tällaisia keskusteluja, ja ne tutut on sanonut sitä ja tätä ja tota, mutta me kuullaan nämä kaikki asiat sen Sanna Ukkolan kertomina. Mutta mä uskon Sannaa, koska mä oon itse nähnyt vastaavia kommentteja homoilta tosi, tosi, tosi paljon. Ja mä itse lukeudun siihen ryhmään, joka homona tai transihmisenä vastustaa Pridea. Jotenka luetaan, mitä Sanna Ukkolalla on sanottavaa. Eli Iltalehdessä on ollut tämmöinen Sanna Ukkolan kolumni, jonka otsikko on Homoilta kovaa kritiikkiä Pridelle. Miksei Pridea juhlita ilon kautta? Ja Ukkola kirjoittaa, seksuaalivähemmistöjä ja heitä tukevia ihmisiä on kaikilla poliittisilla laidoilla, ja Priden sitominen politiikkaan vieraannuttaa monia. Ja tämä on just se minunkin ongelma, että Pride on täysin vasemmistolainen ja intersektionaalinen tapahtuma, jonne ei ole tervetulleita ihmiset, jotka on eri mieltä vasemmiston sellaisesta yleisestä maailmankuvasta. Ukkola kirjoittaa, Ilta-Sanomien uutinen vuodelta 1966 on homovastaisuudessaan kammottava. Homoseksuaalipesä Helsingissä. Homoseksuaalisten ainesten toiminta on tullut yhä törkeämmäksi. Kyseiset piirit kokevat voimakasta mielenkiintoa armeijaa kohtaan. Tulilinjalla ovat erityisesti varusmiehet, mutta myös upseeri ja aliupseeri aines kiinnostivat. Homoseksuaalistien tukikohdassa ovat asuneet ainakin 38-vuotias toimitusjohtaja H, kamaripalvelija E sekä urospuolinen Kiinan palatsikoira S.
Ja tämä on siis uutinen vuodelta 1966. Ja Ukkola jatkaa. Jutun yhteydessä on suttuinen paparazzikuva. Kuvatekstissä lukee: varjostaja, tämä nainen on poliisi. Hän varjostaa kahta homoseksuaalia, jotka kulkevat pahaa aavistamatta pitkin Vallilan katuja. Ja sitten Ukkola sanoo, että tällaisen perusteella on joku tutkimus aloitettu poliisissa silloin 60-luvulla. Ja artikkeli jatkuu. Seksuaalinen vallankumous oli vielä kaukana 60-luvun Suomessa. Homoseksuaaliset teot olivat lailla kiellettyjä koko 60-luvun ja ne vapautettiin rikosnimikkeestä vasta vuonna 1971. Esimerkiksi Ruotsissa vastaava lakimuutos tehtiin jo vuonna 1944. Homoja on syrjitty ja vainottu läpi historian. Helsinki Pride-viikon kunniaksi kysyin kavereiltani, millaista on olla homo 2020-luvun Suomessa. Ovatko he kokeneet homofobiaa ja millaista se mahdollisesti on? Ja joltain kaveriltaan hän on saanut kommentin. Kun on hyvä tuloinen, hyvässä ammatissa ja perheellinen, on helppo sanoa, että asiat ovat hyvin. Meillä on tasa-arvo, ollaan naimisissa ja lapsilla perintöoikeus. Helppo sanoa, että maailma on valmis, ainakin meille länsimaissa eläville, valkoihoisille, koulutetuille ja hyvätuloisille. Ja Ukkola jatkaa. Tämä kaveri, keneltä tämä äskeinen kommentti oli tullut, sanoo, tai on sanonut, että hän ei kuitenkaan voi matkustaa vaimonsa kanssa maailman joka kolkkaan, sillä monissa maissa se voisi olla vaarallista. Eli kyseessä on ollut lesbonainen. Ystäväni kertoo kokeneensa syrjintää työhön otossa noin parikymmentä vuotta sitten. Ystävä on sanonut, mikroaggressioita on työelämässä koko ajan, jos niitä haluaa sellaisina ajatella. Aina kun on jokin uusi yhteistyösuhde, niin jossain vaiheessa perhe tulee puheeksi ja silloin saattaa joutua tekemään valintoja siitä, haluaako autata itsensä eli tulla kaapista, tai tekeekö joku sen sun puolesta, tahallaan tai tahtomattaan. Ja tämä kaveri on myös sanonut, että hän on saanut toisaalta myös arvostelua toisilta homoilta, jos hän ei ole ensimmäiseksi kertonut itsestään, että hän on lesbo. Ja tämä lesbokaveri on sanonut, että minä yleensä puhun enemmän ammatti-identiteetistäni kuin seksuaali-identiteetistäni, koska se on yleensä relevantimpi asia. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Miksi mä kertoisin kenellekään töissä mitään tämmöisiä juttuja, niin kuin vähänkö avkvardia menenkin töihin sanomaan, hyvää päivää, olen lesba. Mutta artikkeli jatkuu. Toinen kaverini on asunut Helsingissä yli 20 vuotta ja kertoo, että ei ole sinä aikana kohdannut homofobiaa joitain yksittäisiä huuteluja lukuun ottamatta, ja niistäkin on jo vuosia. Mutta tämä on myös mun kokemus. Mä en ole ikinä kokenut homofobiaa, paitsi eräässä hyvin konservatiivisessa kirkkokunnassa. Missään muualla mä en ole kokenut homofobiaa. Ja kaveri sanoo, kaiken lisäksi olen pukeutunut mitä hullun kurisimpiin asuihin vuosien saatossa. En käsi sydämellä ole saanut kokea pelkoa kaupungilla tai tapahtumissa sen takia, että olen gay. Mielenkiintoisintahan tässä on se, että en ole mikään harmaa hiirulainen, joka haluaa maastoutua joukkoon, vaan näyttävä hahmo, joka rakastaa pukeutumista ja voisi luulla, että olisin oiva kohde kaikenlaiselle solvaukselle. Hän kuitenkin kertoo, että nuorempana joitakin työmahdollisuuksia on mennyt ohitse homoseksuaalisuuden takia. Yksi ystäväni kertoo kohtaavansa nykyään hyvin vähän tai ei lainkaan homofobiaa. Sitten tässä on lisää tällaisia homofobiakommentteja. Eräs kaverini kokee, että paine olla tietynlainen homoseksuaali tulee usein oman yhteisön aktiiveilta. Ja kaveri on sanonut, että pitää äänestää vasemmistoliittoa, translain puolesta tai tukea Palestiinaa. Tuntuu, että jotkut ovat vain vihaisia ja kiukkuisia koko ajan jostain. Dinner-keskusteluissa saatetaan nolata koko pöytäseurueen nähden hyvää tarkoittava ihminen, jos oikea termistö ei ole hallussa. Aina näin ei ole ollut. Kieltämättä tällä hetkellä hävettää olla tällaisen yhteisön jäsen. Ja mä oon tästä itse ihan täysin samaa mieltä. Ukkola jatkaa. Raideen kaverini suhtautuvat kaksijakoisesti, jopa kriittisesti. Moni kokee, että Pride on politisoitunut.
Tänä vuonna Helsinki Priden ehtona puolueiden ja puolueiden nuorisojärjestöjen osallistumiselle on eheyttämistoiminnan kieltävän lain edistäminen. Viime vuonna se ehto oli translain puolustaminen. Sitten joku kaveri on sanonut, että viime vuoteen asti Pride oli minulle tärkeä inklusiivinen juhla, mutta jos poliittinen puolue, joka kannattaa Priden tavoitteita, ei kelpaa yhteistyökumppaniksi poliittisista syistä, se tarkoittaa minulle sitä, että inklusiivisuudesta mentiin kertaheitolla mulle sopivien tyyppien inkluusioon, ja niin sen ei pitäisi mennä. On hienoa, että meillä on Pride, ja kannatan alkuperäisen Priden tavoitteita, mutta tähän nykyiseen suhtaudun epäilevästi. Sitten oli ollut joku kaveri, joka oli ollut järjestämässä Pridea. Ja silloin oli ollut, silloin muutama vuosi sitten oli ollut esiintyjänä toi Dana International, joka on israelilainen transnainen. Mutta sitten siellä oli ollut Israel-vastainen mielenosoitus samaan aikaan. Ja sitten ne ihmiset, jotka oli fanittanut sitä israelilaista transnaista, niin heidän kimppuun oli hyökätty. Ja tämä kaveri sanoo, että jäi niin ikävä maku koko touhusta. Tällaistako se on, kun kansainvälisesti tunnetuin transesikuva tulee Suomeen? Tämä Dana International on tosiaan voittanut Euroviisut aikoinaan, ja hän on siis israelilainen transnainen. Pride on muuttunut ihan kummaksi. Ja tämä on siis jonkun hänen kaverin kommentti, jonka mielestä niin kun, hän siis vierastaa nykyistä Pridea, ja kaveri sanoo, että Pride on muuttunut ihan kummaksi. Kun ekoja kertoja kävin, ne oli vain hyvät bileet ja vuoden kohokohta. Nyt se on kaiken maailman seminaarin länkytystä milloin mistäkin, ja tuntuu hullulta nämä viime vuosien kohut, kun yhdistyksiä on suljettu Marsin ulkopuolelle. Pride on vuosikausia ollut tärkeä juhla, jolla on juhlistettu seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen asiaa. Viime vuosina tapahtumaan osallistuminen on kuitenkin alettu sitoa äänestyspäätöksiin ja poliittisiin näkemyksiin. Seksuaalivähemmistöjä ja heitä tukevia ihmisiä on kuitenkin kaikilla poliittisilla laidoilla, ja Priden sitominen politiikkaan vieraannuttaa monia. Eikö juuri Priden pitäisi edustaa suvaitsevaisuutta ja avata ovensa kaikille halukkaille? Kaverini sanoin, miksei Pridea juhlita ilon kautta. Positiivinen, kepeä, hauska juhla siitä, mitä kaikkea ollaan saavutettu. Ja nämä kommentit, mitä Sanna Ukkola siis kertoo tässä hänen kolumnissa, on tosi tyypillistä sellaista, mitä mäkin olen kuullut homoilta, niin kuin IRL-keskusteluissa. Ja tyyliin joka ikiseltä mä oon kysynyt, että haluatko tulla tänne kanavalle haastatteluun, jotta niin kuin mulla on todisteita siitä, että on muitakin kuin minä, mutta nämä ei ikinä suostu tulemaan, koska he pelkää ihan hirveästi sitä paskamyrskyä, mikä heidän kaveripiirissä sitten tulisi tähän asiaan liittyen. Ja se on, monet ihmiset on saanut sen kokea, että kun he yhtään lähtee kritisoimaan tätä niin kuin nykymenoa, niin siis se lopputulos on niin kuin pahimmillaan oikeasti tosi inhottavaa. Esimerkiksi Suomessa oli semmoinen homoille tarkoitettu mediajulkaisu tai lehti tai tämmöinen niin kuin homolehti, sellainen niin kuin QX, jonka toimittaja tai päätoimittaja Sami Montellia kohtaan hyökättiin. Siis Sami Montell on itse homo, ja hän joutui sellaisen oikeasti inhottavan kiusaamiskampanjan kohteeksi siksi, koska hän oli kehdannut vähän kritisoida jotakin juttuja. Ja tästä syystä niin ihmiset sitten vaan jättää osallistumasta tonne sen sijaan, että niin kuin niin. Ja tämä Sami Montell, kenet mä mainitsin, joka on siis tämän QX-lehden tai entisen QX-lehden päätoimittaja, niin hän oli kirjoittanut sellaisen mielipidekirjoituksen vähän aika sitten, missä hän sanoo, että Pride syrjii homoja. Se on julkaistu Helsingin Uutisissa. Vilkaistaanpa sitä muuten nyt tähän. Helsingin Uutiset, mielipidekirjoitus, Pride syrjii homomiehiä. Ja tämän tyyppisen mielipiteen mä olen kuullut jo monta vuotta sitten niin homomieheltä, joka itse sanoi, että hän erosi setasta, koska ei setassa ole hänelle enää mitään, vaikka siis hän on itse homomies.
Ja tässä lukee, että Helsingin uutisten lukija näkee, että Helsinki Pride on etääntynyt alkuperäisestä ideastaan. Ja tämä kirjoittaja on tosiaan Sami Montel, entisen Homo-lehden päätoimittaja. Helsinki Pride-tapahtuman järjestää Helsinki Pride-yhteisö ry. Tapahtumassa on erityispiirteitä, jotka tulisi nostaa keskusteluun, sillä tapahtuma on etääntynyt ideastaan, joka käsittää yhteisöllisyyden ja vapauden juhlistamisen. Etääntyminen näkyy näissä seikoissa. Puistojuhlassa ei ollut miehille urinaaleja. Vuosittain ry järjestää suuret bileet naisille. Miesten bileet se on järjestänyt viimeksi vuonna 2011. Miehet eivät näy tapahtuman markkinoinnissa, viestinnässä, eivätkä kuulu juhlapuheissa. Viime vuonna puistojuhlan lavalla tapahtuman toiminnanjohtaja ja yhdistyksen puheenjohtaja eivät maininneet juhlapuheissaan kertaakaan sanoja homo, bi tai gay tai miehet. Tämän vuoden puheita en kuunnellut. Nämä ovat kaikki tietoisia valintoja homojen pois sulkemista, jota ei voi puolustella Pridessa millään tavalla. Todellisuus poikkeaa siitä, mitä tapahtuman väitetään olevan. Sen pitäisi olla rehellisesti sitä, mitä on. Lisäksi kulkueessa oli kilometrin mitalta Palestiinan lippua liehuttavia blokkeja. Tämä on siis tänä vuonna ilmestynyt tämä kirjoitus, ja tänä vuonna tosiaan Palestiina näkyy siellä Pride-kulkueessa todella selkeästi. Maailman politiikka ei kuulu Prideen, semminkään kuin Palestiinaa ei tunneta sateenkaari-ihmisten hyvästä kohtelusta, vaan täysin päinvastaisesta. Pridelle tulisi olla tärkeää, että myös homo- ja bi-miehet kokevat sen omakseen. Poissulkeminen ei sitä edistä. Tarvitsemme keskustelua siitä, mitä Pride on. Jep. Ja se on se, mitä mäkin olen täällä mun kanavalla nostanut esiin, että Pride on jotakin muuta kuin mitä ihmiset luulee sen olevan. Ja itse asiassa huomautus. Mä sanoin mun aikaisemmassa striimissä, että Pride ei ole homotapahtuma, vaan se on vasemmiston yleismielenosoitus. Pieni hetki, että mä saan täältä taas nettisivut auki, kun tää nyt takkuaa. Joo, eli mä oon Helsinki Priden virallisilla kotisivuilla nyt. Oh, kylläpäs toi skaalaa ton huonosti, mä vaihan taas. Elikkä mä oon Helsinki Priden virallisella kotisivuilla nytten. Ja mä oon sellaisella sivulla, jossa tätä tapahtumaa kuvaillaan. Luetaan, miten Helsinki Pride kuvaa itse itseään. Helsinki Pride on Suomen suurin ihmisoikeus- ja kulttuuritapahtuma. Helsinki Pride on ihmisoikeus- ja kulttuuritapahtuma. Eli Pride ei enää markkinoi itseään homotapahtumana. Sitten täällä on otsikko Helsinki Pride-tapahtuma ja Helsinki Pride-kulkue. Mitä tässä sanotaan? Helsinki Pride-kulkue on iloinen, värikäs ja äänekäs mielenilmaus yhdenvertaisuuden ja moninaisuuden puolesta. Ei sanota mitään homoista. Et niin kun homot ja biseksuaalit on ihan oikeasti poistettu täältä, niin kun jopa siis täältä Priden omilta sivuilta. Ja eli he ei enää edes kuvaile itseään homotapahtumana, koska he eivät ole homotapahtuma. Että niin kun, syy, että miksi mä puhun tästä, on se, että koska ihmisten mielissä Pride on niin kun the homotapahtuma, mutta se ei ole. Pride ei enää edes kuvaile itse itseään homotapahtumana. Älkää tekään ajatelko, että se on homotapahtuma, kun ei se ole. Eli äsken kun mä luin noita Sanna Ukkolan ja Sami Montellin noita juttuja, tai jos vaikka näitä peilataan siihen, että mitä mä oon itse puhunut täällä tubessa, niin on eri asia kyseenalaistaa se Priden nykyinen viesti, kuin kyseenalaistaa se koko tapahtuma. On olemassa sellaisia ihmisiä, jotka ei millään tapaa vastusta niin kuin sitä Priden sitä perusideaa, ne ei millään tapaa vastusta sitä niin kuin itse tapahtumaa, mutta ne vastustaa sitä, että
Minkälaisia juttuja sinne on sotkettu ja miten se on toteutettu se tapahtuma? Se on tosi turhauttavaa, että ihmiset ei ymmärrä tällaisia niin kuin, nyanssieroja, varsinkin se Pride-väki itse. Että, niin kuin, niillä on, tuntuu olevan se kaikista huonoin kuulun ymmärtämiskyky tässä asiassa, mikä on oikeasti siis ihan älyttömän turhauttavaa. Mitä kuvaa hyvin se yksi kuva, jonka mä näytin tuossa. Tämä oikeasti tiivistää... Sen, että miten toi Pride-väki suhtautuu asioihin. Kaikki on vaan natseja ja väkivaltaa, vaikka oikeasti niin kun olisi aihettakin kritisoida jotakin asiaa. Ja nyt sitten ollaan tultu tällaiseen tosi ikävään tilanteeseen, missä me sitten nykyään ollaan. Ja se, että meillä on oikeasti tällaista isompaa Priden vastustamisen nousua, niin tai että Priden vastustus on noussut nyt jopa jonnekin niin kuin ministeritasolle, missä ruvetaan tekemään sellaisia virallisia kannanottoja, että Prideen ei osallistuta, ja on olemassa poliitikkoja sekä paikallisella että valtakunnallisella tasolla, jotka yrittää estää tämän niin kuin Priden osallistumisen, niin tämä ei yllätä mua yhtään. Mä oon niin kuin ihmetellyt, että miten tässä on mennyt näinkin kauan. Mä oon odottanut tätä joku yli 10 vuotta. Ja mä oon vaan ihmetellyt, että miksei ole tätä enempää vastustusta. Ja sitten kun me tiedetään just, että minkälaisia ihmisiä tässä maassa on, siis meidän hyvin tasaisen, tylsien, tavallisten kansalaisten lisäksi tässä maassa on myös hyvin paljon radikaalimpaa porukkaa, niin mä ihmettelen, että miten hekään ei ole aktivoitunut tämä enempää. Et siis mä oon pelännyt sellaista oikeasti laajan vastustuksen, niin kuin semmoisen hyvin vakavan, laajan, väkivaltaisenkin vastustuksen nousua. Ja mä oon ihmetellyt, miksei se ole näkynyt tämän enempää. Kun siis tää on ihan odotettavissa, että tällaista tapahtuu, kun se oikeasti Pride-porukka käyttäytyy tuolla niin kuin ne käyttäytyy. Ja miten paljon tää on oikeasti ollut, niin kuin, tai miten näkyvä tää on ollut tää Pride. Ja miten oikeasti siis niiden niin kuin keskustelukyky on niin kuin miinuksen puolella. Niiden kuulun ymmärtämisen kyky on miinuksen puolella. Ja jossakin kohtaa siitä ihmisillä tulee se raja vastaan, jolloin ne vaan toteaa, että niinku, fuck this shit, että nyt meillä ei ihan oikeasti riitti. Ja tämä lapsijuttu on nyt semmoinen, että nyt ihmiset on alkanut vasta oikeastaan tulemaan tietoiseksi siitä, että mitä kaikkea tehdään. Että tyyliin ihmiset ei oikeasti, kun mä tyyliin kerron, että mitä vaikka jossain Setan sivuilla tai THL:n sivuilla tai vaikka oikeasti käytössä olevissa koulukirjoissa on ollut, että minkälaista materiaalia siellä on ollut, niin jengi on aina ollut ihan järkyttyneitä, ne ei niinku tiennyt tommosesta. Sitten kun niille kertoo, niin ne on ihan sellainen ja sitten siinä kohtaa ne usein sit tippuu semmoisen kaninkoloon, missä ne vaan toteaa, että joo, Pride pois niinku kaikkialta. Ja tää on niinku, Seta on itse kaivannut tämän kuopansa. Tämä on niinku heidän omaa syytä. Koska Setan ei olisi tarvinnut ruveta tukemaan sellaisia asioita, mitä he rupesivat tukemaan. Että ihan saavat itseään nyt syyttää tästä ihan oikeasti. Eli siis Pride nykyisessä muodossaan on tosi ongelmallinen, tosi monestakin oikeasti perustellusta syystä. Ja siinä ei ole kysymys homofobiasta tai homojen vastustamisesta, vaan kaikesta mahdollisesta muusta. Mutta tosiaan kaikki ne Priden vastustuksen keinot, että vaikka se on ymmärrettävää, että ihmiset reagoi hyvinkin railakkaasti asioihin, niin ne keinot, mitä he on käyttänyt, ei ole hyväksyttyjä. Tyyliin siis kaikki tällaiset lippujen varastamiset ja polttamiset ja ikkunoiden rikkomiset, mitä käytiin tuossa niin kuin striimin alussa läpi, niin nämä on ilkivaltaa. Eli nämä on sellaista, mikä ei oikeasti kuulu tuohon sivistyneeseen yhteiskuntaa. Ja vastaavasti sit kaikki tuollaiset kaasuiskujen kaltaiset ja tuollaiset, niin noi on terrorismia. Eli tällaisia keinoja, niin kun, että tällaista ei saa olla sivistyneessä yhteiskunnassa. Mutta sitten semmoinen, että niin kun keskustellaan ilmiöistä, eli toisin sanoen vaihdetaan ajatuksia, niin sellaista pitääkin olla sivistyneessä yhteiskunnassa. Ja tämä Pride-porukka ei halua sellaista, mikä on turhauttavaa ja ärsyttävää ja raivastuttavaa.
Mutta lopeteltaisiko me pikkuhiljaa, tai minä lopetan paasaamiseni. Mä luen seuraavaksi tätä teidän kommentteja, että mitä te olette täällä hölötellyt tämän striimin aikana. Ja tässä kohtaa myös saatte kakarat huutaa ulkona tosi kovaa. Niin, saatte tässä kohtaa kanssa tulla kertoa teidän omia ajatuksia, mitä teillä on herännyt tässä. Onko teillä jotain sanottavaa tähän asiaan? Mä täytän lasini. Täyttäkää tekin. Mutta ennen kuin alan lukemaan teidän kommentteja, niin tämä on nyt viimeinen Pride-striimi tältä vuodelta. Pride on saatu nyt käsiteltyä tältä vuodelta. Jos missasit edelliset striimit, niin ne on linkattuna description boxissa. Voit käydä katselemassa sieltä striimejä. Myös viime vuoden striimit on aika hyviä, kannattaa katsoa. Ja seuraavaksi siirrytään täällä kanavan striimeissä johonkin toiseen aiheeseen. Ja siitä on äänestys käynnissä tuolla yhteisösivulla, eli käykää äänestelemässä, mihin aiheeseen haluatte siirtyä seuraavaksi striimeissä. Ja jatketaan siitä täällä kanavalla. Kiitos kaikille, jotka olette tähän mennessä nyt katsellut tätä striimiä. Jos katsot tallennetta, niin kiitos kun katsoit tallenteen. Ja jatketaan tästä tosiaan. Menkää yhteisösivulle äänestämään tulevan striimin aihetta. Ja tässä kohtaa mä hyppään lukemaan teidän kommentteja, eli striimi ei ole loppu vielä. Mutta mä haluan täyttää lasini. Huhhuh, kakarat oikein rääkyy tuolla ulkona. Kello on jo 100. Kiisu sanoi, että jee, pääsen iltakävelylle. Joo, mene iltakävelylle. Mut hei, me ei olla lopetettu vielä. Mä laitan musakkia soimaan. Kakarat rääkyy ulkon. Toivottavasti mun mikrofoni ei nyt rätise sitten niin ärsyttävästi, että saa mitään selvää. Joku kysyy kusitauko. Lasin täyttämistauko. Kerkeet käydä vessassa, jos on lyhyt asia. Joo, mä otan mun seuraavan juomani kaapista. Kivasti. Ja nostan tämän mikin tuon pöydälle hetkeksi.